Moro moro, pitkästä aikaa taas vähän video. Moro moro. Ja nyt tultiin Bronkaan vähän höyryttelemään. Ihan vaan huvin vuoksi. Itselläni Ilifiku i200 ja Smokin TFE 12 Cloud Beast King. Itellä on Wismakin rellun Machina stäkkiputki ja Nokilla Smokin TFE 8 Baby Beast. On 145 wattia. Eilen ostettu 100 vähän. Kyllä. Hyvin möyhy. Kyllä, kyllä. No kyllä. Tää on tämmönen vähän lyhyempi video. Et. Ja nestettä on Duploa ja sitten on sissijuusto. Hyvä, hyvä yhdistelmä oikeesti. Hetkona. Itellä on Duplo ja sitten Skalikutsuko Duplo ja tää vitun leipurihiva lävistäjä. Joo. Mutta tykätkää videosta ja muistakaa tilata mun kanava ja tän Apinan kanava löytyy nimellä OG Vapeleifi. Juu. Mutta ensi videon pariin, se olisi moro. Moro.